moi. Ukrainan on saatava kaikki ne aseet, joita se tarvitsee ajaakseen raakalaismaisen hyökkääjän pois maasta. Nyt Ukraina sai lupauksia taistelupanssareista, hyvä niin, mutta kuinka paljon viatonta ukrainalaista verta, siviilien verta, sotilaiden verta pitää vuodattaa sen takia, että länsimaat miettii ja harkitsee, voiko antaa sitä tai tätä. Varsinkaan Saksaa mä en ymmärrä. No, sitä kuulemma Saksassa perustellaan sillä tätä pidättyvyyttä, että kun heillä on itsellään ollut tämmöinen kansalliskiihkoinen diktaattori, joka hyökkäsi naapurimaihin, aiheutti kauhistuttavia seurauksia, niin sen takia he on nyt varovaisia. No, mun mielestä asia on täysin päinvastoin. Kun heillä on tämä kokemus, niin eikö juuri nyt, kun Venäjällä on kansalliskiihkoinen diktaattori, joka hyökkäämällä naapurimaahan aiheuttaa sodan ja kauhistuttavia seurauksia, eikö Saksan päinvastoin pitäisi ymmärtää, miten tärkeää on tässä tilanteessa auttaa uhria, eli Ukrainaa? Venäjä sanoi, että länsi käy hyökkäyssotaa sitä vastaan. No, sehän on paksu vale. Venäjä on se, joka on hyökkääjä. Mutta Venäjän johto valehtelee meille, länteen, mutta myös omalle kansalle. Me tiedämme, ja venäläiset tietää, että he valehtelevat. Ja tiedättekö, johto tietää, että venäläiset ja länsimaat tietää, että johto valehtelee. Aivan kuten Mihail Siskin, jonka kirja on juuri suomennettu, on kirjoittanut. Miten tämä on mahdollista? No, Venäjällä on aina valehdeltu. 70 vuotta Neuvostoliittoa, joka perustui valheelle ja terrorille, venäläiset on totutettu siihen, että ei johto puhu totta. Eikä johtoa häiritse se, että kansa tietää, että he valehtelevat. Neuvostoliitosta puheen ollen. Yleisradiossa ja mediassa haastatellaan paljon entisiä kommunisteja. Viimeksi Yleisradiossa muutama päivä sitten näyttelijä Havukaista. Oletteko muuten huomannut, että näitä entisiä kommunisteja ei kutsuta entisiksi kommunisteiksi? He ovat entisiä radikaaleja, entisiä vasemmistolaisia, ovat olleet poliittisissa laululiikkeessä, jopa taistolaisista puhutaan. Mutta eihän nuorempi polvi tiedä, mitä ne taistolaiset on. Ehkä luulee, että se oli joku vasemmistolainen kulttuurisuuntaus. Miksi sievistellä? Hei Yle, hei Hesari, hei muu media. Kutsukaa nyt rehellisesti näitä entisiä kommunisteja entisiksi kommunisteiksi, vaikka kommunismi onkin huonossa huudossa, mikä mua tietysti vanhana antikommunistina kovasti ilahduttaa. Tämä paperi edessäni ei ole käsikirjoitus, se mulla on täällä päässäni, vaan tämä on Suonenjokilaisen Juha Lapin hyvä mielipidekirjoitus tämän päivän Hesarissa. Sen otsikko on En äänestä itseni kaltaista ehdokasta, ja tämä on hyvin mielenkiintoinen kirjoitus. Mutta mä kiinnitän huomiota viimeiseen virkkeeseen. Sitaatti. Inhimillisesti toimiva hoivakoti lisää elämäni kokonaisonnea enemmän kuin käyttötilille inflaation syötäväksi nyt tulevat lisäeurot. Sitaatti kiinni. Tämä nimittäin vahvistaa sitä, mistä olen useasti puhunut, että palvelut, julkiset palvelut, ovat tärkeämpiä kuin tulonsiirrot. Koululaiselle ja opiskelijalle on tärkeämpää, että opetuksen laatu on hyvää, tuki oppilaille on riittävää. Se on tärkeämpää kuin se, että lisätään opintorahaa, kuten nyt sitten Sylli ja muut tietysti vaativat. Jos ajatellaan lapsiperhettä, tärkeämpää on se tuki, mitä saavat esimerkiksi kunnallinen lapsiperheiden tuki ja muut toimivat palvelut, neuvolat ja muut. Se on tärkeämpää kuin se, että saavat lisää lapsilisää, siis mielestäni. Jos puhutaan sairaista ihmisistä, ei se päiväraha, sairaspäiväraha ole se tärkein juttu, vaan tärkeämpää on se, että terveyspalvelut toimivat. Ihmiset saavat sitä hoitoa, sellaista palvelua, mitä he tarvitsevat. Jos puhutaan ikäihmisistä, senioreista, on tärkeämpää juuri näin, että on toimivat hoivapalvelut tarvittaessa. Se on tärkeämpää kuin se, että kilahtaa vappusatanen lainausmerkeissä tilille. Tai puhutaan sosiaalihuollon asiakkaista. Mä uskon, että heidänkin kohdalla on tärkeämpää toimivat sosiaalipalvelut kuin se, että toimeentulotuki on vähän korkeampi. Mun pointti on se, että tulonsiirrot ovat varmasti ihmisille rakkaita ja tärkeitäkin, mutta hyvin toimivat julkiset palvelut on vielä tärkeämpiä. Sanon, ei tulonsiirroille, eli niiden korottamiselle, mutta kyllä palveluille, eli niihin panostamiselle.
No hallitus tietysti riitelee taas rahan jakamisesta. Nyt pitää maataloudelle antaa lisää rahaa ja demarit, ainakin ministeri Kiuru, vaatii, että hyvinvointialueille, jotka aloitti 3 viikkoa sitten, pitää antaa 100 miljoonia euroja lisää rahaa. Totta kai sille rahalle on käyttöä, mutta tarkoitus oli, että hyvinvointialueet pyrkisivät kehittämään toimintojaan niin, parantamaan tuottavuuttaan niin, että rahat riittäisivät, että ainakaan niitä ei opetettaisi siihen, että käytetään rahaa niin kuin ennenkin ja sitten mangutaan valtiolta lisää rahaa. Ei hyvältä näytä. Ja perusongelmahan on se, että vastaavasti tämä hallitus ei ole valmis mistään mitään säästämään, vaikka koko ajan halutaan laittaa lisää rahaa erilaisiin hyviin tarkoituksiin. No nyt ministeri Saarikko, joka on rikkonut menokehykset aikaisemmin, yrittää parantaa talouspoliittista uskottavuuttaan sanomalla, että menot, mitä nyt kaavaillaan, pitäisi mahduttaa menokehyksiin. No hätä, sanon minä. Minä uskon, että hallitus tekee jonkun tämmöisen kikkakolmosen, siirtää jotakin rahoja menokehyksen ulkopuolelle, mahduttaa uudet rahat menokehykseen ja sanoo, että kattokaa, pidettiin kehyksistä kiinni. Aivan lopuksi pandoista. Petteri Orpo yritti A-studiossa selittää, että budjetti on täynnä satoja momentteja, sieltä löytyy tarkkaan katsomalla pieniä säästöjä jatkuvasti sieltä täältä. Musta tämä pandat on hyvä esimerkki. Siellä oli siis ministeri Saarikon ehdottamana 5 miljoonaa euroa näille ähtärin pandoille. Budjetti on täynnä näitä pandoja, eli sellaisia rahoja, jotka kyllä voidaan käyttää hyvään tarkoitukseen, mutta jotka eivät ole välttämättä järkeviä, eivätkä ainakaan välttämättömiä. Ja nyt sitten ihmetellään, mitä näiden pandojen kanssa tehdään. Tämä tällä kertaa. Moikka!